Arvoitukselliset jalanjäljet. Blink, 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 kanssa taika, Topin, blink ja taika, Panun. Tule mukaan seikkailuun. Blink, nyt mennään, blink. Mitä nuo ovat? Jalanjälkiä. Hei, lisää jälkiä. Ja lisää, ja lisää. Onpa jännää. Nuo jäljet johtavat meidät. Hei, herra Norsu. Hei, herra Ankka. Hei, herra Lammas. Olisiko joku heistä tehnyt nuo jalanjäljet? Niinkö? Selvä. Otetaan selvää, kenen jalanjälkiä ne oikein ovat. Voisivatko ne olla herra Norsun jättijalkojen jäljet? Eivät? Eli herra Norsun jalat ei tehneet noita jälkiä. Katsotaanpa herra Lampaan jalkoja. Olisivatko jäljet lähtöisin sen pikkuruisista jaloista? Eivät? Selvä! Jos herra Norsun isot jalat eivät tehneet niitä, eivätkä herra Lampaan pienet jalkaset tehneet niitä, kuka nuo jäljet sitten teki? Herra Ankka? Kyllä, olet oikeassa. Nuo jalanjäljet kuuluvat herra Ankalle. Oi, enpä olisi arvannut. Olet niin mahtava. Hän on oma luokkansa vai mitä, taikapanu? Sinähän olet täyttä taikaa.